Moro moro! Tämän päivän tutorialin aiheena on digimeikkaus Photoshopissa. Ja sitä varten mä otin kuvan vaimostani, tällaisen kuvataiteen Pulitzerin voittavan teoksen. Tai ei ehkä ihan, mutta tämä on loistavat käyttötarkoitukseensa, koska tämä on nyt otettu täysin meikittömänä kuva. Ja sen lisäksi niin nämä valaistus aika hyvin näyttää tällaisia ihon epätasaisuuksia tästä kuvasta. Jees. Voitte ladata tämän kuvan blogista tai sitten siitä YouTuben kuvaustekstin linkistä. Tai sitten voitte käyttää ihan mitä tahansa kuvaa haluatte, mutta just tällä kuvalla on helpoin seurata mukana. Kuvauskohde halusi sellaisia muokkauksia tähän kuvaan, että laitetaan hiukset ojennukseen, eli ne on haituvat veke tuolta reunoilta. Sitten iho, putsaus tietysti, tasoitus sellainen, vähän niin kuin laittaisi puuteria sun muuta meikkiä naamaan. Sitten ripset, kajaali ja huulipuna. Ja lähdetään tekemään. Aluksi lähdetään tekemään noita hiuksia. Ja se on silleen vähän kinkkinen homma, että me tarvitsee haituvat saada pois, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän tarvitsee maalata toi tausta osittain uudestaan. Ja erotetaan siis ensimmäiseksi tausta tuosta meidän kuvauskohteesta. Ja se tehdään Quick Selection toolilla, palkatakaa se. Työkalun koko sai alttipohjaisen hiiren oikea nappula ja sivuttain liikuttamalla, siis raahamalla, niin koko ja sitten ylös alas niin tuo pehmeys. Tällä työkalulla ei ole pehmeydellä väliä, mutta koko laitetaan aika lailla tuohon sopivaksi. Sitten vaan maalataan tästä raffisti koko tyyppi näin mukaan. Ja sitten katsotaan reunoja, niin täällä on korvissa vähän ongelmia. Maalataan korvat mukaan. Ja sitten alttipohjassa niin saadaan maalattua pois tätä turhaa osuutta. Eli käytännössä me halutaan vaan toi korva tosta mukaan, mutta ei haituvia tai taustaa näkyville. Täältä sitten kans tausta on tullut vähän ylimääräistä. Niin alttipohjaa ja maalaillaan ylimääräiset veke. Aika lailla noin. Tuolta vielä pikkasen saadaan tuo korva justiin sopivasti. Nyt ei tarvitse muuta. Tuossa on vielä vähän ylimääräistä. Katsotaan siinä vielä. Toihan on itse asiassa menee jostain jotakuinkin tosta noin. No joo, hyvä. Se riittää nyt meille tässä. Jes. Nyt se on sitten valittu se meidän dude tuosta kuvasta. Sitten on meidän tasot, niin duplaklikataan backgroundiin, painetaan enteriin, se luo tuosta perustason ja alttipohjassa raahataan 2 kertaa alaspäin tasoa, niin se luo duplikaatit. Sitten ensimmäistä valitaan se ja painetaan täältä alhaalta Add Layer Mask. Ja se nyt loi sitten sen, että toi meidän valinta muuttui tuon tason maskiksi. Ja tällä nyt voi antaa nimeksi vaikka hahmon perustaso. Oikein runoiltu nyt hienosti. Kirjoitetaan oikein. Näin. Ja aina 2 muuta. Nämä nyt se jää sitten taustaksi. Ja miksi mä halusin 2, niin on se syy, että täällä on taustalla nämä taulut, mitkä mä haluan ikään kuin säästää. Nekin voisi tietysti poistaa, jos haluaisi, mutta mä nyt haluan pitää tämän alkuperäisenä noin. Sama juttu kuin tuossa äsken, eli Quick Selection toolilla maalasin nuo taulut ja painoin vaan Add Layer Mask tälle keskimmäiselle, jolloin ne on nyt sitten ominaan. Sitten voidaan kaikki ottaa näkyviin ja nimetään vähän uudestaan. Tämä nyt sitten ihan perustausta. Tämä voi antaa nimeksi taulut ja sitten hahmon perustaso. Okei, no jotta me saadaan nuo hiukset nyt sitten, nuo haituvat veke, niin ne on nyt ikään kuin omalla tasollaan täällä taustalla olemassa. Eli me lähdetään maalaamaan tuota taustaa uudestaan. Tasavärisen taustan maalaus on kohtuullisen helppoa, mutta se pari kikkaa, mitä pitää hallita. Eli maalataan ihan perussiveltimellä. Altilla säädetään siveltimen koko. Ja siveltimen koko aika isoksi. Ja tämmöiseksi hardness 0, koska se on tasavärinen tausta, mutta siinä on kuitenkin varjoa ja valoa, niin ne täytyy ikään kuin seurata sitä. Ja seuraus onnistuu aika hyvin näin, että mennään nyt, aloitetaan täältä, vaikka liikkeelle lähdetään. Ja altilla valitaan väri, valitaan tosta väri, tuo keltainen, ja sitten maalataan siihen noin.
tällä varmistetaan se, että se väri pysyy aika lailla niin kuin samana kuin se ympäristö, koska muuten se hyppää sieltä silmille, jos se eroaa. Sitten taas täältä läheltä niin otetaan toi väri pikkasen pienen sivellintä. Sitten maalaan tohon noin. Sitten taas täältä uudestaan niin tosta tollanen väri ja sitten taas maalataan siitä se väri tohon ympärille. Tosta taas noin. Tuolta väri maalataan noin. Tosta väri maalataan noin. Tosta väri maalataan noin. Ja nyt aletaan päätyä tänne varjon puolelle, missä ollaan vähän, joutuu olla vähän tarkempana, että menee noin oikein. Jos katsotaan, niin siihen heti tulee tommonen muutos, jolla me joudutaan ehkä vähän pikkasen palauttaa jotain sieltä näin, mutta tämä aika raffisti nyt tässä sinänsä nopeasti ja tehokkaasti, ettei kuluteta mahdottomasti aikaa tutorialin pituuden lyhentämiseksi. Niin. Ikään kuin näin. Ja tosta pitää pikkasen varjoa palauttaa, niin mä nyt sitten teen näin, että pikkasen maalaan lisää tuota tummuutta tonne. Alright, katsotaan. Niin tuossa vähän liian. No vähän pientä variaatiota, kun sinne sais. Toi vähän parempi sävy ehkä, mutta se huomaa heti, jos se on liian tasasävyinen, niin se hyppää sieltä vähän ehkä silmille. Toi on aika hyvä väri. Pistetään. Okei. Annetaan olla näin. Se on aika hyvä, ei sitä silleen todennäköisesti kukaan siitä tule huomaamaan, että sitä on nyt joku muokannut. Sitä voi vähän, joo. Okei, nyt on sitten ikään kuin hiukset haituvat poistettu täältä. Jos me katsotaan tätä maskin rajaa, niin se on aika raffi, jotenkin se pikkasen ehkä hyppää silmille tuolta. Joten tuplaklikataan tätä hahmon perustason maskia. Sitten tulee tällainen valintaruutu. Ja sitten täältä Mask Edge, niin täällä on sitten säätöjä tuolle maskille. Mä vedän ton smootnessin suoraan aika lailla täysille. Ja se huomaatte heti, että se pehmensi tuota rajaa. Niin painetaan OK. Ja sitten tuota featheria, eli se on toi maskin pehmennys, niin sitä voi ihan pikkasen nostaa tuonne 2 pikselin korkeudelle. Suuruudelle. Niin se pikkasen pehmentää sitä, mutta ei vielä liikaa, joten se on aika hyvä. Meillä on pikkasen jotain ongelmaa, mutta jes. Ja nyt on sitten hius suortuvat tuolta noin hapsut otettu veke. Siirrytään sitten ihon puolelle. Ja miten iho sitten käytännössä tehdään, niin tämä on aika tämmöinen easy lähtee liikkeelle. Me duplikoidaan tuon hahmon perustaso, eli se oli se altti pohjassa, raahataan ylös. Laitetaan tälle tason nimeksi iho. Ja mennään filttereihin. Täytyy olla tämä ihon värikanava valittuna. Filttereihin, blur, Gaussian blur. Ja sitten täältä lähtee hakemaan sellaista sopivaa pehmennystä. Ikään kuin, että se iho tasottuu, mutta siitä ei lähtisi liikaa sitä tarkkuutta pois. Siitä on semmoinen optimiratkaisu löytää. Että tämä on hyvin sumea. Ja sitten joku tällainen on ehkä vähän liian vähän, että siinä näkyy niin kuin liikaa sit ihon epätasaisuutta. Mä vedän joku, sanoisin, että maksimissaan 20. Voisi ottaa itse 27 on selkeästi liikaa. Tää on vähän semmoinen kokeilu. Koita ja yritä ja arvaa. Mä sanoisin tuo 17 suurin piirtein aika hyvä. Eli sitten tulee tosi tämmönen sume. Okei, se näyttää hassulta. Mitä me sitten tehdään? Me otetaan toi meidän ihomaski ja maalataan sitä pois. Eli maskia maalatessa niin käytetään perussivelilintä esimerkiksi ja värejä aika lailla niin kuin valkoinen ja musta. Eli pelataan sillä harmaa sävyillä. Ja valkoinen on se näkyvä osuus kuvasta tai tasosta, tason värikanavasta. Ja musta on taas sitten se, joka ei näy. Eli mustalla voi ikään kuin kumittaa ja valkoisella voi sitten taas tuoda takaisin. Mä otan nyt sen mustan värin tuolta. X:llä voi flipata noita. Nyt on musta valittuna. Vähän helpottaa elämää. Niin mä otan mustan. Värjään ton silmän näkyviin. Sama toiselle silmälle. Eli tässä on tarkoituksena tuoda takaisin niitä detaileja kuvasta, mitä oikeasti tarvitaan. Jolloin tästä annetaan ikään kuin illuusio, että on edelleen tarkka kuva, vaikka se on blurrattu vahvasti. Niin palautetaan niitä asioita näkyville, mitkä ikään kuin tarvitsee olla tarkkoja, jotta kuva näyttää hyvältä.
hiukset on yksi, niitähän me ei tarvita, niitä me ei blurrata yhtään oikeastaan, eli me palataan hiukset kokonaan. Ja myös toi hiuksen raja on tärkeä, koska siinä on just sitä tarkkuutta, mitä me tarvitaan huijaamaan meidän kuvan katsojaamme. Ja tosta kans vähän sen. Taas. Korvat aika lailla voi säästää takaisin entiselleen. Ja sitten mennään tänne niin hymykuoppiin sun muihin, niin ne on myös aika tärkeä näkyä, mutta ne voi tehdä näin, eli hymykuoppa, värjätään se näkyviin, eli kumitetaan. Noin, ja sitten ihan siitä reunasta niin maalataan takas sumeeksi kaikki muu. Ja tossa sama juttu. Noin, niin sitten siinä ikään kuin siihen tulee se muoto, mutta kaikki muu ylimääräinen, itse asiassa tosta ei paljon vielä tarvitse, kaikki muu ylimääräinen taas blurrataan uudestaan. Ja tänne sama homma. Sitten me pidetään se iho täysin puhtosena, mutta saadaan kuitenkin tällaiset detailit näkyville sieltä. Aika lailla noin. Sitten nenä. Tässä voi myös pelata siveltimen opacityllä, että kuinka paljon se poistaa ja lisää. Ja nythän mä vedän ihan täysillä satasella ja se on aika hyvä, mutta joissain tilanteissa niin joutuu pehmentää sitä. Esimerkiksi sanotaan tämä osuus, tässä ei ole tarkkaa detailia, mutta me voidaan haluta se, kun tällä hetkellä se näyttää todella pehmeältä, ihan kun siitä katoisi vähän se nenän muoto, se kolmiulotteinen syvyys. Niin mä voisin poistaa aika kaikki, sitten mä pistän opacity jonnekin 12 ja sitten pikkasen niin kuin kumittelen, tai siis lisään blurria takaisin näkyviin silleen hailakasti, häivyttäen, jolloin se pikkasen tuo sitä nenän semmoista tarkkuutta tuohon muotoon takaisin. Joten tällaista voisi kuvitella tekevänsä. Okei. Silmäpussi. Joo, ei tarvitse näkyviä. Että sitä voi vähän pikkasen ottaa. Pikkasen ainakin pehmentää sitä. Ei liikaa. Kaikkea ei kannata ottaa pois. Mutta toisaalta tällä hetkellä voidaan ottaa aika lailla kaikki pois ja palataan siihen sitten myöhemmin, kun pikkasen hienosäädetään niitä kaikkia takaisin sitten. Okei, sitten mennään vaikka huuliin. Huulistakin mä pehmennän oikeastaan kaikki muu, paitsi just noin reunat. Eli päästään siihen huijaukseen, että niin kun huulet on pehmeät ja täysin vailla minkäänlaisia niin kuivumisen merkkejä, niin kuin tälleen talvella tuppaa vähän käymään. Mutta silti se on niin kuin tarkka kuva, koska tässä on tää reuna olemassa. Kovaa settiä, kovaa huijausta. Mutta sitähän se on se perusmeikkauskin lopulta, ettei tää ero siitä sinänsä oikeastaan millään tavalla, että heitetään perus huulipunaa ja puuteria naamaa ja niin edespäin. Okei, sitten siirrytään tonne kaulaan. Ja tää täytyy tietysti tää leuan kaari tulla myös hyvin näkyviin täältä, jotta se erottuu se pääkaulasta sit selkeästi. Ops, nyt meni liikaa. Tuossa tarvitsee kyllä vähän varovainen, ettei maalaa reunojen yli. Sitä voi itse asiassa puutsata. Jees. Okei. Aika hyvän näköinen sanoisin. Tosta nenästä vielä ihan pikkasen nenän kärkeä näkyviin. Jes. Noniin, sitten mennään vaatteisiin. Täällähän on niinku kaikki vaan pois. Ei vaatteita ei tarvitse blurrata. Nyt me keskitytään siihen ihoon. Näin. Ja sitten kaulakoru tietysti myös näkyviin. Se on tärkeä näkyä oikein tosta. Ja siinä kanssa aika tarkkana saa olla, että se sen teki oikein. Itse asiassa toi varjo kannattaa kans ottaa näkyviin tosta. Noin.
Ja sitten tänne puolelle sama. Nyt tässä huomaa hyvin, että kun blurri oli siinä 16, niin nämä pikkasen niin näkyy blurraa läpi niin tänne ihon puolelle noin. Esimerkiksi tässä nämä kaulakorun reunat. Se on vähän semmoinen ongelmallinen juttu. Se voi olla, että sitten joutuu vähän maalaamaan sitä ihoa enemmän sitten näkyviin myös siitä ympäriltä, mikä taas sitten voi näyttää vähän oudolta. Se on vähän tarkkaa hommaa, että se hinkkaa sen ikään kuin tossa tulee tummuus läpi helposti. Mutta sitten taas tulee myös se epätäydellinen iho näkyville, että mihin kohtaa se raja vetää, niin se on vähän tarkkaa hommaa välillä. Sitä voi myös sitten korjailla erikseen, mutta tässä kohtaa me nyt ei lähdetä sellaiseen hifistelyyn. Tässä menisi muuten vähän liikaa aikaa tähän tutoriaaliin nähden. Saadaan ihan, katsotaan, hyvä tulos aikaiseksi ilman sitäkin, että jos nyt jätetään pikkasen. Niin. Noin. Jätetään se noin. Okei. Nyt on iho aikallaan tasoitettu. Sitten on toi värijuttu, eli voi mulla on vähän atooppinen ihottuma, niin sitä varsinkin talvella se kuivuu ja sitten tulee semmoisia punaisia läiskiätä alueita tonne iholle. Niin sen voi sitten ottaa perussiveltimen ja mennään tänne valikataan toi ihan värikanava tuolta. Ja täältä löytyy Modestanin Color. Ja mitä tää tekee, niin me voidaan valkata joku tietty väri. Ja sitten me voidaan maalata kaikki sillä värillä. Esimerkiksi näin. Ja tällä jos tekee, niin huomaat aika vahamaiseksi, todella oudon näköiseksi tulee. Eli siinä pitää olla tarkkana, että mitä oikeasti väriä, koska ihmisen pää, niin nenä on punaisempi kuin muu osa. Esimerkiksi otsa on, niin kuin tässäkin näkyy, että otsa on vähän ruskeahko. Mutta sitten kun mennään alaspäin, silmien ympärykset on vähän vaaleammat. Sitten tuossa posket ja nenä on vähän punaisempi. Ja sitten taas mennään tuonne alas. Sitten taas se väri vaihtuu, niin sitten ei voi oikeasti koko naamaa värjätä yhdellä värillä. Ja sitten pitää ottaa myös se huomioon, että kamera ottaa sellaisia kuvia, missä highlightit joko ihan valon omasta väristä tai muuten sitten kameran tekniikasta johtuen, niin highlightit kääntyvät valkoiseen päin ja sitten keskialueet on enemmän ihonväri ja tummat on taas pikkasen sinne harmaaseen ja mustaa ja sille niin kuin desaturoituu. Elikkä se huomioon ottaen niin joutuu värjäilemään näitä juttuja, eli näitä valkoisia ei voi välttämättä värjätä tuolla värillä, mikä tuolta löytyy tuolta keskialueelta. Alright, näillä tiedoilla niin mä nyt sitten lähden värjäämään. Otetaan nämä kirkkaat ekaksi. Ja toi alue voi säilyä tuollaisena pikkasen kultaisen värisenä. Siis tostakaan ei liikaa uskalla ottaa. Pytään tollasessa värisävyys, mutta ihan tuohon keskelle ei vedetä näin. Se näyttää vähän oudolta, eli säilyttää sinne tuommoinen pikkasen harmahtava valkoinen. Sitten tänne näin, niin pikkasen voi ruskeata säilyttää. Täällä on vähän vihreätä tai keltaista, se tulee tuosta taustasta. Sen voi periaatteessa korjata tässä vaiheessa, jos haluaa. Otetaan ne veke. Näyttänee pikkasen paremmalta. Sitten päästään tänne, niin täällä oli vähän punaisia läiskiä. Jos katsotaan ilman ihoa, niin siinä tuossa näkyy aika hyvin tollaset punaiset osuudet, niin niitä pikkasen tasotetaan. Punaista ei voi hävittää kokonaan, mutta sitten voi pikkasen niin kuin tasoittaa silleen. Ja tässä voi myös käyttää opasitty niin kuin vähän pienempää, että on niin kuin aika rankka toi sata, että se vetää sen saman tien siihen tiettyyn väriin. Se voi olla huono. Vaaleana pikkasen tuosta silmän alusia, mutta sitten tämä poskille niin voi lisätä pikkasen tuota punaakin ehkä. Sitten taas täällä, niin täällä muuttuu taas vähän vihertävämmäksi tuo iho ja noin niin. Tälleen valkkailen tuosta värejä ja tasottelen sit sävyä. Neuka vähän punertava, mutta täällä täytyy olla taas pikkasen vaaleampi. Tää on melkoisen tarkkaa hommaa sinänsä. Sitten jos valoisuutta tarvitsee säätää koskematta väriin, niin tää luminosity on sitten taas sitä varten. Et jos niinku tässä ei siinä ole hirveästi epätasottu, jos halusi ihan tarkaksi, niin taton väriin ja vetää siihen. Noin, mutta se on todella tarkkaa hommaa, että
ei vedä sitä liikaa niin kuin yli, koska sitten se äkkiä rupeaa vaikuttaa aika oudosti tähän niin kuin kuvaan. Ja se itse asiassa ikään kuin muokkaa pään kolmiulotteista mallia, koska jos se valaistus muuttuu, niin samalla sehän tekee se illuusion, että siinä on se muoto erilainen kuin mitä se oikeasti on. Mä voin pikkasen tästä näin koskea näihin, mutta silleen hyvin varovasti. Katsotaan. Joo. Aika lailla tällaisella mennään. Jees. Noniin. Siinä on aika lailla se iho. Mennään sitten suoraan silmiin. Ei mennäkään vielä, anteeksi. Ihossa oli se juttu vielä, että nyt kun me muokattiin ja putsattiin ikään kuin kaikki pois, kaikki virheet pois niin kuin tällaisista isommista ihoalueista, niin se voi näyttää liian vahamaiselta ja täydelliseltä. Jolloin me voidaan ottaa tämä ihotaso ja säätää opacity. Kaikki pois, kaikki päälle. Ja jos me palautetaan pikkasen sitä luonnollisuutta, sanotaan niin kuin 70% korjausta tai 80 tai jotain sellaista, nyt se on 74, niin se palauttaa pikkasen sitä luonnollista ihoa sieltä taustalta näkyville. Sille just sen verran, että se näyttää niin kuin luonnolliselta, mutta se on hyvin paljon putsattu. Niin sitten se on niin kuin semmoinen sopiva balanssi. Riippuu vähän tilanteesta ja näin. Mutta se palauttaa luonnollisuutta tosi paljon, kun sitä pikkasen häivyttää sinne ja jättää normisettiä näkyviin. Jes, mennään silmiin. Ja vuorossa on sitten ripset. Sitä varten luodaan ihan oma layeri. Täällä löytyy Create a New Layer-nappula. Annetaan nimeksi ripset. Ja tää on aika lailla käsipeliä. Ihan perussiveltimellä otetaan musta väri. Opacity täysille. Ja hyvin pieni sivellin. Just sellainen ripsen paksune. Ja sitten lähdetään maalailemaan tänne ripsiin. On vähän liikaa itse asiassa paksuutta. Aika jees. Ja tässä vaiheessa Ctrl-Z ainakin oma hyvä kaveri, eli vetää ripse vähän väärään suuntaan tai vähän venkuralle, niin sit vaan suoraan Ctrl-Z tai Ctrl-Alt-Z pystyy pomppimaan useampiakin pykäliä taaksepäin. Niin sit vaan korjailemaan ja sit vaan maalailemaan ja niin edespäin. Ja tässä on aika tärkeää, että seurata noita alkuperäisiä ripsiä, siitä saa vähän osviittaa, että miten ne kannattaa olla. Ja sitten niiden pituudet kanssa silleen, että toki niitä voi pidentää, mutta se on semmoinen, se menee silleen ikään kuin luonnollisesti, että se keskellä silmää niin aika lailla ne pisimmät ripset ja sitten ne pikkasen lyhenee tänne reunoille mentäessä. Ja esimerkiksi tossa ei paljon ripsiä olekaan, mutta sinne voi lisätä kyllä. Voidaan nyt tässä digitaalisesti vähän lisätä. Sitten tässä yläpuolella näähän menee tälleen hauskasti, että ne lähtee tuosta luomen reunasta, mutta ne kaartaa alas ja sitten ne nousee ylös. Eli tää on tämmönen, voi olla, että eri silmillä on vähän erilaiset ripsien muodot, mutta riippuen toki tavoitteesta, niin kannattaa ehkä seurata niitä alkuperäisiä jonkun verran, että se näyttää sitten luonnolliselta se ripsi. Jees, ja tossa ja sitten lisätään tänne vähän näitä. Noin. Ja tossa, nyt meni vähän silmän puolelta lähti ripsi. Aika jees. Ja kauemmas kun menee, niin se näyttää raffilta, mutta älkää välittäkö siitä vielä. Mennään suoraan toiseen silmään ja tänne samalla lailla maalataan sitten näitä. Katsotaan, ei tosta noin. Vähän niinku voimakkaampia ripsiä ja vähän tuohemmaksi, eli niitä on sitten enemmän. Tämä on tietysti jotain sellaista, mitä todellisuudessa ei voi edes niin kuin perusripsarilla tehdä, vaan se vaan paksuntaa niitä olemassa olevia. Tietysti fake-ripset, mitä nämä on nämä, niitähän on toki olemassa ja saa sitten
lisäiltyä. Mutta se on sitten eri asia, että kuinka luonnollisia ne on. Alright, sitten tää yläpuoli. Tää on tosiaan jonkun verran vielä aikaa, mutta ei nyt mahdottomasti. Jos on tarkoitus yksi todella hyvä kuva muokata, niin jos sitä nyt tunninkin muokkaa, niin se ei tunnu missään verrattuna siihen, että sellaisen oikeasti hyvän kuvan ottamiseen saattaa joskus mennä päivä. Riippuen vähän, että mitä haluaa, mutta jos on paljon valmisteluja ja jotain spesiaalia suunnitelmissa, niin nyt menee vähän liikaa tuossa. Ja näissä pituuksissakin on se, että niitä pystyy sitten kumittamaan pois, jos menee vähän pieleen, niin ei kaada maailmaa. Tulee pois. Tämä on vähän helpompi sitten sutiin niitä lisää tonne, kun on silleen tasaisesti siisti setti alus niin kuin pohjalla. Ops. Minäkään en kuvataiteellista niin kuin piirtämään. Kyllä mä nyt osaan piirtää, mutta siis en ole reenannut niin paljon, että voisin kutsua itseäni todella taitavaksi piirtäjäksi. Niin, ja hiirellähän mä tässä näitä vetän, että kyllä tää nyt onnistunee. Luulisin, että tää onnistunee aika lailla kaikilta. Ainakin pienen reenin jälkeen. Ja kuitenkin tässä on aina se Ctrl-Z kumoa mahdollisuus. Ups. Vähän ehkä halunnut tuolta niin aikaisemmin lähtemään noita ripsiä ja tänne pikkasen ehkä lisää. Ups, nyt meni liikaa. Alright. Eiköhän me olla tässä, niitä voisi lisätä ja noin, mutta okei, otetaan sitten se kumikäyttöön. Mä demoon tätä myös, eli me voidaan tehdä näin, että ripsi kuitenkin sen ohenee, siinä on ikään kuin semmoinen terävä kärki, niin me voidaan nopeasti huijata sitä sillä, että me otetaan kumi ja kumitetaan pikkasen noita ripsien päitä himmeämmiksi, jolloin ne ikään kuin ohenee. Samalla tässä voi sitten tasoittaa noita pituuksia näyttämään siltä, että ne on niinku pituudet on niinku samat. Ja se on vähän siistimpi ja kauniimpi ripsen muoto sitten siinä. Okei. Ja nyt ne on aika hyvän näköiset jo, mutta sitten ripsitason opasityö säätämällä voi taas niinku vaikuttaa siihen, että kuinka voimakkaasti ne näkyy. Et ei ole pakko käyttää 100%, voi olla vaikka 50. Jätän vaikka 5. No vähän enemmän, joo. Mutta ei tarvitse olla 100. Ja sillä hakee sitten taas sopivan luonnollisuuden ja verrattuna siihen voimakkuuteen, että mitä nyt ikinä haluukaan. Alright. Sitten kajaalit seuraavaksi. Tämä on vähän iisimpi homma kuin tuo äsken, tai ei välttämättä iisimpi, mutta todennäköisesti pikkasen pienitöisempi. Eli otetaan nyt sitten semmoinen sopiva paksusta, sillä lähdetään vetämään sitä kajaalia. Tässä on aika tarkkaa toi silmäluomen muoto, että siitä pidetään kiinni. Noin. Ja tässä nyt sitten meikälähän nyt, totta kai mä joka päivä kajaaleen väännän omiin silmiin. Eli en todellakaan mikään ammattimeikkaaja. Just teillä on niinku, mä jotenkin kuvittelen, että varmaan naiset on tässä hommassa parempia kuin minä. Niin jos teillä on jotain tiettyä tavoitetta kajaaleissa, niin sitten vaan toteuttamaan sitä, mitä itse tarvitsee näihin kuviin. Sitten mä otan taas ton kumin ja pikkasen vedän näitä kärkiä, kajaalien kärkiä pikkasen hienon niitä, että ne ei ole ihan niin paksut sieltä kärjistä. Se pikkasen luonnollistaa, ei noin paljon, pikkasen ehkä tekee luonnollisemmaksi sitä kajaalia. Ei kuitenkaan noin, että se häivyttäisi sitä varsinaisesti, vaan että se ennemminkin ohenee. Joo. Ja tänne aika lailla sama juttu. Aika varovainen saa olla tässä hommassa. Noin, todella hyvä. Voin myös täältä
suunnasta vähän ohentaa. Alright. Ja tässä on sitten tosiaan se sama juttu, että opacity vaan pienemmälle, eli semmoinen sopiva säätö. Katsotaan. Tonne kaipaisi ehkä pikkasen lisää. Eli kajaali. Noin. Ja itse asiassa tonne kanssa. Tossa voi ollakin vähän tuolta muoto pikkasen vinksallaan, niin justikin noin. Aika hyvän näköinen. Alright. Sitten. Mennään sinne huulipunan puolelle sitten. Ja tää onnistuu aika lailla näin, että me otetaan nyt vaikka tää Quick Selection Tool. Valkataan tuo meidän ihotaso. Sitten valkataan raffisti nämä meidän huulet. No ei sillä niin hirveästi väliä, kunhan ne huulet on kokonaan. Niin se vähän ehkä helpottaa. No, en tiedä. Suurin piirtein noin. Sitten Hue Saturation. Painetaan tuolta tommonen säätötaso siihen. Vedetään se tonne ylös päällimmäiseksi. Ja sitten voidaan vetää Colorize. Ja voidaan vetää joku härski värikin siihen aluksi, koska silloin on helppo sit säätää toi maskin reuna. Sitten vaan otetaan toi maski meidän Hue Saturation tasosta taas peruspensselillä, niin sitten vaan maalailee. Jos ei äsken tehnyt hyvää maskia siinä valintatyökalun vaiheessa, niin sitten täytyy tässä vaiheessa tehdä se hyvä maski. Eli rajataan kivasti huulet pelkästään tähän kuvaan, niin kuin tähän huulipuna systeemiin. Tässähän on se, että koska me ihoa pehmennettiin myös huulia, niin tässä vaiheessa ei välttämättä tarvitse tehdä muuta kuin määrittää tuo väri. Mutta koska huulipunahan on sellaista tosiaan pikkasen vahamaista systeemiä, että sen kun vetäsee tuohon huuliin, niin se voi olla, että se luo semmoisen vahamaisen pinnan siihen, jolloin se täytyy olla pehmeämpi pinta. Eli jos se täytyy sitten pehmentää se huuli todennäköisesti, se huulen iho siitä, että se näyttää hyvältä. Okei, no tosiaan tämä Colorize teki sen, että se pystyy valkkaamaan minkä tahansa värin siihen, niin mä menen nyt ihan peruspunaisella. Ja itse asiassa täältä voi valkkaa niin kuin joka tasolle oman blendausmoodin. Ja normal on ihan ok usein, mutta soft light taitaa tässä huulipunassa toimii. Pikku hetki, mennään hiiren rullalla vahingossa säädin. Jes, soft light toimii aika kivasti tossa noin. Ja nyt mennään vähän poispäin, niin siitä lähdetään säätämään vielä opacity-tyyliä, että kuinka voimakas se huulipunaväri on ja niin, että hakee sen nyt oman sävyn, mitä te haluatte siihen hakea. Näin ikäänsä. Esimerkiksi tolleen. Alright. Tällä samalla metodilla, mitä tehtiin huulipunaa nyt, niin voi esimerkiksi tehdä kasvoihin jotain, jos haluaa punertaa poskia tai jotain, niin samalla metodilla tekee vaan Hue Saturation Layer. Se on valmiiksi valkoinen, eli kaikki muutokset näkyy. Me voidaan painaa, tuplaklikata sitä, painaa inverttiä. Sitten mennä tänne vaikka Colorize, ottaa ton punaisen tuolta, nostaa saturaation ylöspäin ja sitten alkaa maalaamaan tot meidän maskia valkoiseksi. Niin sitten alkaa tulla niin kuin sitä haluttua väriä. Ja tämänhän voi myös tälle yliampua, että näkee tarkkaan mitä tekee. Noin ja sitten tiputtaa sen jälkeen opacity vaikka niin kuin tolleen hyvin pieneksi. Että jos tällainen niin kuin poskipuna on tavoitteena. Alright, ihan hyvältä näyttää. Jees. Ei tässä sen ihmeempiä. Miltä tää näytti alun perin? Siinäpä se muutokset kuvapuhkoon puolestaan. Toivottavasti opitte
kaikennäköisiä hauskoja juttuja, ei sitten kun kaikki vaan digimeikkaamaan. Kiitti, moro moro!